Tietää, että miksi se välillä tuntuu helpolta ja välillä vaikealta, niin kuin eilen. Oliko olosuhteet tänään sinulle sopivat? No, ilmeisesti joo. Kerro vähän siitä päivän menosta. Minkälainen fiilis siellä vesillä oli? Joo, tänään tuuli edelleen maalta, mutta oltiin vähän eri suunnasta maalta ja oltiin tuolla kauemmalla rata-alueella, niin oli aika terävä aallokko ja tosi isoja paineeroja ja tuulen voimakkuuseroja ja kääntymiä tänäänkin, että oli tosi tärkeää olla oikeassa paikassa, mutta tänään onnistuin siinä. Osaatko kuvailla sitä, minkälainen henkinen tila ja lataus sulla on ollut noihin päivän lähtöihin? No joo, kyllä mä oon aamuisin aina valmistautunut hyvin ja näin, joo. Millaista lähtee sitten välipäivän vapaapäivän viettoon tuollaisista asetelmista, kun 4 lähtöä on vielä jäljellä ennen mitalipurjehdusta? No onhan se kiva nyt, että tänään tuli onnistumisia, mutta tosiaan 4 lähtöä vielä ja mitä vaan voi tapahtua. Et pitää nyt vaan huomenna levätä ja sitten joka lähtee yksitellen lähtee tekemään mahdollisimman hyvää suoritusta.